Nyt olisi vähän rehunteon tekemistä. Toista satoa emolehmillä. Koitetaan saada karhotettua hiukan peltoja. Naapurit lainas karhotin, kun ei oo itselle. Tossa mä ajaa tämän kanssa. Mä vähän koittamassa jo kävin, et ihan kohtalaisesti onnistus omasta mielestä. Joo, aika huonot karheet on. No tässä kohtaa itse asiassa on nyt jo parempi, mutta karhotetaan hiukan, niin saadaan nopennettua tätä. Me tehdään semmosen JF:n tarkkuussilppurilla toi rehu ja se nielis kyllä tämän kaksi huonoa karheet kyllä kerralla, niin karhotetaan hiukan, niin saadaan parempaa. No, omalla hankintalistalla tarvitsis olla toi karhotin. Jos olisi rahaa tulevaisuudessa, niin ostaa. Tää on hyvä, kun saa naapureet lainaan, niin tää on kyllä suuri apu. Että toi JF on vaan aika tarkka tosta karhosta, et ei saisi olla liian leviä. Eikä varsinkaan jos on märkää. Eilenkin satoi yli 4 milliä, niin se on hiukan tommoista nahkia, mutta tehdään vähän kuivaa tässä, kun se karhotetaan väliin, niin tulee varmaan ihan hyvää rehua. Muutos tulikin rehunteko, kun piti paaliin pistää kaikki, mutta toinen naapuri sanoi, että kyllä hän vuokraa laakasiilon meillä, niin tehdäänkin laakasiiloa nyt ja mitäs se on aina mukava, kun saa sinne tehdä. Ei tuu sitä muoviroskaa niin paljon ja säästää siinä hiukan. Ja kyllä se laatukin. Silppuri kumminkin omasta mielestä ainakin tekee laadukkaampaa rehua mitä paalaaja, kun se menee aika paljon enemmän silpuksi. Mä tässä itse koitan tätä karhotin hiukan, että osaan sit neuvoa että miten tätä ajetaan. Hyvä neuvo, kun itsekään oikein osaa ajaa, mutta ei se siitä. Siitä karhet tulee. On niin lyhkästä, että osa jää kyllä maahan. Silti se nopeuttaa tätä sadonkorjuuta niin paljon. Karhotellaan tässä hiukan ja sit mä rupeen tallaamaan ja isä tulee ajamaan kuormiin, niin eiköhän siitä sit hyvä saada. 2 päivässä pitäisi saada 340 hehtaaria. Mitä silloin sit mahtuu, jos tulee aikaisemmin täyteen, niin sit vedetään loput paaliin. Mut se nähdään sitten. No niin, tässä nyt nähdään, kun tarkkuussilppurilla silputaan rehua kärrylle ja näitä harvemmin enää näkee näitä tarkkuussilppureja, että tää on meillä käytössä tämmönen pieni JF 900 tarkkuussilppuri ja se on vähän niinku lasten harjoittelukone tohon ajosilppuriin verrattuna. Et ajosilppurilla yleensä ajetaan, että ajosilppuri ajaa karhet ja kärrykuski vierelle, että tässä tehdään niin, että jätetään kärryä pellolle ja tarkkuussilppuri ottaa kärryn perään ja lähtee keräilemään rehukarheita. Tää on ihan toimiva systeemi ollut meille nyt kun ollaan luomussa, niin semmonen 20-30 hehtaaria voi päivässäkin saada hyvän päivän, varsinkin jos on vähän pienempiä karhoja, niin on ihan tehokasta. Eli tarkkuussilppuri kerää ton karheen ja ampuu siihen biologista säilöntäainetta ja sitten se käydään kippaamassa
kippaamassa tonne laakasiiloon ja siellä sitten tallaajakuski pistää sen piukkaan. Niin tässä meidän rehuntekoryhmässä on niinku mukana tarkkuussilppurikuski, sitten nyt on karhottaja ja ketä karhottaa karhot yhteen, sitten on tallaaja, ketä laittaa siilon kuntoon ja sitten on toi kärrykuski, ketä siirtää noita kahta kippikärryä peltojen välillä ja laakasiilon välillä ja kipataan. Ja meillä on hyvä tilanne, sillä pellot on tosi lähellä ja näin, niin se ei siinä ehtii hyvin 2 kärryllä ajamaan, ei ole niin tehokas toi kone että. Ja tosi hyvä rehu toi on tehnyt. Tai niinku, no rehu on tietysti itsessäsi on hyvää ja tällaista, mut se tekee tosi hyvin silppua ja näin, että kun meillä on juuri se ongelma, että lehmät vetää jalkoihin, jos on pitkää rehua, niin ei me hukkaa niin paljon läheskään mitä paalirehulla. Ja kyllä se niinku yleensä on maittavampaakin, kun se on semmoista lyhkäistä silppua. Et se on kyllä tosi hyvä systeemi. No niin, alkaa ensimmäiset kuormat tullut siiloon. Levitellään ne tohon muoveihin, niin alkaa pysymään. Se on sen verran kova tuuli ulkona, että saadaan toi muovi pysymään, niin saadaan toi ovi avata, niin on huomattavasti helpompi sit tallata, kun saa etukuorma ja menee ohitte siitä. On varmaan vielä kuorma tai 2, niin sit saa avata, saadaan kaikki toi reuna pysymään tuolla. Katsotaan tuleeko tallaamisesta enää mitään, kun ei ole pari vuoteen taas tarvinnut tätä tehdä, kun naapuri on hoitanut ja mä olen karhottanut tai jotain muuta. Jotain muut tosi tärkeää. Eiköhän se siitä taas luona. Ja itselles kun tekee, niin se niin väliin jo. Tai on se tietysti sillä, että jos sen huonoksi menee kaikki, niin ei sekään hyvä ole. Rehu on ainakin hyvin kuivaa, että mä vähän pelkäsin, että tulee oikein märkää. Tosi märkää tästä. Kun se satoi eilen ja oli aika iso kastekin vielä aamulla, mutta kyllä se taitaa. Tai hyvin kuivaa nyt sitten tänään ainakin, niin. Aika hyvin sitä tuleekin, että mä meinasin, että se ei tai että ei saada siiloa edes täyteen, mutta naapuri oli sitä mieltä, että ei tule mahtumaan edes kaikki, että joudutaan paaliin pistämään osa. Se on positiivinen ongelma. Että no, nähdään sitten kumpi oli oikees. Me tehdään sillä JFL tätä ja sit meillä on kaksi tuhdin kippikärryä ja ajetaan niitten kanssa. Kaikki on niinku puoliksi tän naapuritilan kanssa. Tässä oli lehmiä vielä, mutta se pisti lehmät pois ja sen takia saatiin vuokralla nämä laakasiilot, niin tää kyllä auttaa tosi paljon ja kun ei oo matkaa ole kuin kilometri, niin tää on kyllä tosi hyvä. Saadaan vähennettyä sitä muovin käyttöä ja pallausta. On tää niinku lehmäsyötä. Meillä on se ruokintapöytäkin semmonen, että ne vetää sitä sinne joukkoon tosi paljon, niin tää on niin paljon silpumpaa mitä paali, niin toi. Tätä ei mene hukkaan niin paljon. Ei läheskään niin paljon. Sen on vanha isäntä ja naapuri ostanut puoliksi 2006 kaikki noi rehuntekovehkeet ja ne on kyllä maksanut itses
kärryissä on oikein mitään ollut muuta kuin oma huolimattomuut, joskus jotain tehty remonttia, mutta muuten on kyllä kestänyt. Ja silppurissa on taidettu oikein mitään tehdä niin. Täälläkin oli kumminkin se robotti, tai meillä oli se robotti ennen noit, niin sitä peltopinta-alaa oli kumminkin 70 hehtaaria vuodessa tehtiin. Ja sitten toinen tila, kahden tila, toista 100 hehtaaria ja 300, niin kyllä sieltä tavaraa läpi on mennyt. Omasta mielestä ainakin aika paljon. Että nykyään on mitkään määrä enää. Tää on tämmöstä harrastamista tää meidän koko luokas. Tää on tää kaikkein tylsin homma, tää tallaaminen. 2 päivää saa täällä olla eikä maisema paljon vaihdu. Auttaa se tietysti hiukan, kun saadaan toi ovi auki tuolla päädystä, näkee hiukan edes auringonvaloa. Ja se on yksi kuorma kun tulee, niin sit on noin reunat pysyy tossa, niin saadaan avata toi pääty, niin on paljon helpompi. Tuli ton päätyy jo liikaakin rehua. Et kyllä se heti huomaa, kun ei oo pari vuotta tätä tehnyt. Niin ei tästä meinaa mitään tullut. Sitten on tämä omasta mielestä rehunteon kaikkein tylsin, että odotellaan, että tulee kuormiin ja tallataan rehu piukkaa. Tylsin vaihe, mutta kaikkein tärkein sen kannalta, että rehu säilyisi. Se on myös, kun tehdään tämmöisellä pienemmää kalustolla ja näin, niin siinä kestää jonkun aikaa aina, että tulee kuorma. Totta kai kun lähipelloilla ollaan, niin kuormaa tulee oikein hyvääkin tahtiin, niin siinä se saa niinku tallata koko ajan, mutta välillä saa odotella vähän pidemmänkin aikaa, niin alkaa maisema tulemaan hyvinkin tutuksi tuolla siilossa, niin se on oikeastaan kärrykuski kippaa kuorman ja kun on katettu siilo, niin ei saa tonne päälle vietyä, mutta kun tässä nyt on aikaa tallailla, niin itse siirtää traktorilla sitä sitten ylös alas ja idea on se, että saataisiin se ilma pois sieltä ja tiivistettyä kasaan, niin se säilyy se rehu. Et siinä on se biologinen säilyntäaine. Se auttaa tosi paljon. Ja kun saadaan tarpeeksi rehua siiloon, niin sitten muuta kuin lopputallaus. Tallataan pintapiukkaa ja kaikki piukkaa reunat ja nämä. Reuna on aina pahin laakasiilossa, että se herkästi alkaa sieltä menemään tai niin kuin homehtuu. Se jää helpoiten löysäksi, koska se on vaikein tallata sieltä. Niin se on se tärkein, että lopputallauksessa sitä reunaa hinkataan vielä piukkaan ja sitten sen jälkeen käännetään muovit tuolta reunalta ja muovia päälle ja hiekkaa siihen ja muuta kuin aletaan syöttämään, otetaan analyysit ja katsotaan vähän millaista rehua on, niin saadaan ruokintasuunnitelma tehty lehmille, että miten sitä sitten annetaan tai minkä laatusta se on, että tuliko siitä hyvää rehua.
tähän tallaamiseen ei kuulu oikeastaan, se edestakaisin ajetaan kasaan se pari päivää ja ihmetellään. No niin, rehut saatiin nippuun. Mä en sitä mitään kuvannut, kun kuvittelee, ettei sitä kauhean montaa kiinnosta, kun 3 henkilöä puuskuttaa naamapunaisena hiekkaa tohon päälle. Tähän voisi ihan tasaisesti pistää hiekkaa joka paikkaan, mä en tiedä. Mulla on tää säilynyt ihan hyvin tää pinta tälläkin. Vähän vähemmän poisottamista sitten, kun alkaa syöttämään sitä. Ja vähän vähemmän laittamista silloin, että yleensä yksin tässä sitä aina avaa tätä, niin vähän nopeammin pääsee. Mutta se oli semmonen rehunteko. Siilo saatiin aika hyvin täyteen, olisi mahtunut vielä, mutta varmaan riittää kyllä. Tuossa ensimmäisessä sadosiilossa onkin. Siinä on paljon paremmin tavaraa. Joo, se oli semmonen rehunteko, toinen sato. Kiva kun katsoit videon ja muista tilata ja tykätä, jos tämmöiset videot kiinnostaa. Ja pistäkää ihmeessä viestiä, että mitä haluatte nähdä tällaiselta pieneltä emolehmätilalta. Niin koitetaan parhaamme mukaan näyttää mitä tapahtuu. Mutta ei mitään. Toivottavasti nähdään seuraavaa videolla ja katsotaan mitä silloin on luvassa. Kiitos, hei!